Sillanpään joukkueiden aloituskokoonpanot taktisessa muodossa. Henri Sillanpää pelaa tuttuun tapaan VPS:n maalivahtina. Mutta joukkue Jaro Jesse Östö on pelannut kaikki ottelut alusta loppuun tällä kaudella. Paraguaylainen Hugo Miranda. Ottelu pääsee hieman myöhässä käynnistymään, mutta tästä lähdetään liikenteeseen ja kyllä on yleisö loistavasti heti aloituspotkusta myöskin pelissä mukana. Frank Jonke tällä hetkellä on keskityspalloa odottelemassa. Henrik Helmke, saksalaispeluri, antamassa vapaa potkua, joka tulee aivan suoraan Sillanpään tontille ja VPS selviää pälkähästä. Jaro pelaajista ainoastaan 3 pelaajaa ovat pelanneet tällä kaudella kaikki 19 kamppailua. Maalivahti Jesse Östin lisäksi Juhan Brunell sekä Markus Grunholm ovat pelanneet kaikki pelit. Ei ole paitsio, Sillanpää vastaan Winchester 1-0. Kuin tyhjästä Jaro siirtyy ottelussa johtoon, kun 4. peliminuutti on menossa. Ja Trinidad Tobagon mies Winchester tekee kauden 6. osumansa. Ja ilo on ylimmillään tällä hetkellä Pietarsaaren keskuskentällä. Missä mahtoi olla Uimaniemi omalta paikaltaan, kun Winchester pääsee loppujen lopuksi näin helposti karkaamaan? Todella tiukka tilanne, ettei olisi ollut paitsio, lippu ei nouse. Ja heti 4. peliminuutti, lukemat muuttuvat 1-0. Saatiinpa räväkkä alku tälle paikalliskamppailulle. Sillanpää varmasti oletti, että hän ehtii palloon ennen Winchesteria. Ja puolestaan on HJK:n jälkeen tehnyt toiseksi eniten maaleja Veikkausliigassa. Jaro on osunut jo 30 kertaa tällä kaudella. Hieno seinäpeli Jovanovicin ja Grunholmin kautta Jonkke laidalle Emetille. Näyttävästi Jaro tulossa ja Jonkke on vahva, se huomataan myös tässä. Helmke, yleisö vaatii pilkkua, sellaista ei kuitenkaan tule, erotuomari Miikka Lähdesmäeltä. Mutta Miranda pääsee katkaisemaan, Emet lähettää pallo keskiympyrää kohti, Koskimaa taitelee pallon kanssa, Dafaa tulee vierestä auttamaan, Dafaan syöttö laidalle, Ameobi jättää kantapäällä Parikalle, onpa hieno kuvio tässä yhteispeli Ameobin ja Parikan välillä. Pelaajat ovat sellaisia, jotka ovat edustaneet Vepsua jokaisessa Veikkausliigamatsissa tällä kaudella, kun siinä tulee Emetin paikka. Laukaus jää vähän puolitehoiseksi, mutta laukaisu vastuun ottaa, Sara juoksee pallon yli ja Helmke ampuu, mutta pallo menee kuitenkin ohi maalle. Strandval ahdistaa Jovanovicilta pallon pois ja sitten nopea heitto Parikkaa tavoitelle. Hieno haltuunotto ja laukaus muuttaa suuntaa. Siinä oli VPS:llä maalintekijä, nyt on paikka haastaa Petiä. Uimaniemi. Pallo keskustaan Dafaalle, toisella puolella Strandval on aivan vapaana ja puolenvaihto sinne myöskin tulee. Parikka odottelisi taustalla, Strandval keskittää välin eteen, Ameobi pääsee puskemaan. Jörkö yrittää päästä irtopalloille mukana. Miranda seuraa Ameobia ja Helmke ottaa helpon näköisesti pallon pois ja käynnistää punapaitojen hyökkäystä. Menee ohi Dafaan, sitten kantapäällä jättö Grunholmille, toisella puolella odottelee Winchester, joka ei pääse palloon kiinni, Uimaniemi purkaa. Saranpää. Uimaniemi tavoittelee Strandvallia, Jovanovic pääsee Björk väliin ja sitten onkin tilaa Strandvallilla, kun sieltä on Jovanovic ollut nousussa, Sara lähtee paikkaamaan Strandvallin. Taisi olla keskitys, kuitenkin keskitysyritys on lopulta. 3 pelaajaa muuriin. Seabrook tekeekö vähän maskia siinä, sillä päälle suora yritys tulee Strandvallilta. Dafaa, Strandvall, nopea keskitys, boksin sisään! Sieltä tulee Jakku Koskimaalta. Vapaa potku ja keskityspalloa on luvassa. Hyvin tulee Sillanpää vastaan nyrkkeilemään ja samassa ensimmäinen puoliaika puhalletaan päättyneeksi. Koskimaa pyydetään kentän laidalle ja Henrik Helmke pallon taakse. Jatko tulee keskustaan, mutta Sillanpää pääsee käsiksi. Frank Jonke. Helmke tulee katkaisemaan Winchester-kentän pinnassa, mutta huomaa, että pallo jää omalle joukkueelle ja nousee ylös. Pudotus Jonkelta ja Markus Grunholm ampuu, mutta ei ole osoitetta Grunholmin ja laukauksessa. Helmke. Jovanovic. Saksalainen lähtee nousuun, sitten jarrut päälle ja pallo keskustaan. Sara pelaa rauhallisesti keskikentällä ja hakee loistavan pystysyötä. Winchester on paitsiossa. Saran pää. Uimaniemi.
Seabrook saa rauhassa kääntyä pallon kanssa, pelaa Ameobille viereen. Ameobi tykittää kaukaa! Ohi maali. Newcastlein kasvatti 24-vuotias Tomi Ameobi. Rakualainen tarjoaa pallon viereen saksalaispuolustaja Jovanovicille, joka pyrkii Strandvallin ohi. Strandvall jää puoli askelta jälkeen ja Jovanovic pääsee pelaamaan viereen. Nyt olisi Jonken paikka. Vasurilla keskitys tähän keskitykseen ylettää. Käsivarsilla tänään. Ameobi. Oi, oi, mikä virhe Ameobilta! Ja tästäkö Jaro pääsee hyödyntämään Kronholm? Helmke jättää kantapäällä, mutta Jonke ampuu pallon taivaan tuuliin. Etunenässä odottelemassa Koskimaa. Seabrook lähdössä leikkaamaan myöskin etutolpaa kohti, pallo takatolpalle. Ei ketään kotona. Lomski. Ameobi. Pistää Seabrookin läpi, ajon ei ole paitsia ja VPS tulossa tasoin, mutta Seabrook menettää tasapainonsa läpi ajossa ja siihen kuivuu tasoitusmahdollisuus. Pallo karkasi ennen kuin sillanpää tuli jyrämään Ameobin päälle, Seabrookin päälle. Tässä huono haltuunotto ja sitten nappulakengät eivät pidä enää tässä kaarroksessa. Kuinka tuttua? Virheellinen selostus, totta kai Jesse Östulin sieltä vastaan. Seabrookin läpiajossa, eikä toisella puolella oleva Sillanpää, ja Sillanpää ei tule sieltä vastaan, Saranpää on vaikeuksissa. Ei ole rikkeitä. Winchester jälleen ahnaasti pallon perässä. Tulee hieman korkeampana, mutta jälleen jää etutolpalle. Sitten on Lomskin paikka. Vasurilla tykitys. Sara peittää. Edelleen etutolppaa kohti. Hoivala alimpana miehenä. Seabrook. Seabrook ampuu ja Jesse Öst torjuu. Nyt on VPS saanut paineen päälle. Palloon olla kuin yksi kosketus, jos sitäkään tähän pääpalloon. Vari ei pääse. Kerr pistää vauhtiin hyvänäköisellä syötöllä Strandvallin. Beth. Miestä kaatuu ja pallo Östin hyppysyy. Pallon peliin dapaa. Strandvall. Strandvall pääsee pelaamaan pallon Lomskille. Lomski kaventaa keskustaan ja laukoo pallon. Sivuverkko. Tasaisen väliajon kylmiä väreitä menemään selkäpiissä. Kyllä upeaa, että Pietarsaaressa näin Jaakon päivinä paikallisottelussa tällainen yleisömäärä ja huima kannustus. Muutenkin nämä tietysti paikallispelit vetävät aina väkeä niin Vaasassa kuin Pietarsaaressa. Kronholm antaa pallon mennä Helmkelle ja tyhjä maali varilla ei onnistu. Helmke ampuu ohi maalin. Jarolla oli paikka ratkaista peli, mutta Vari ei saa palloa puolityhjään rysään. Siinä Kronholm juoksee pallon ohi, Helmke ampuu, Vari! Tästä olisi pitänyt pistää pallo maaliin. Muun muassa Venäjän pääsarjassa. Ja Sergei Veli puolestaan on pelannut JBK:ssa täällä Pietarsaaressa, kun Helmke pistää Winchesterin vauhtiin ja röykeästi Winchester. Uimaniemi riippuu ja Winchesterin toinen maali. Ja se taitaa olla ottelun ratkaisu. Huima taistelija on tämä Shadow Winchester kerta kaikkiaan. Uimaniemi on iholla, mutta sähäkkäät, ketterät suoritukset ja lukemat 2-0. Vapauttava syötönantaja Henrik Helmke. Lukemat 2-0, 79. peliminuuttia. Winchester lähestyy pikkuhiljaa maalipörssin kärkeä jo Veikkausliigassa. Hän on kahden osuman päässä kupsin Ilja Venäläisestä tämän maalin myötä. Ja onpa Uimaniemi kesyy ja hyvä viimeistely, niin kuin Winchesterin ensimmäisessäkin maalissa. Hän pystyy Sillanpään ohittamaan. Vastaavalla tavalla pallo sijoituu takanurkkaan.
Helmäkken keskitys menee sillan päälle. Ja nopea avaus tulee heti. Seabrook on odottelemassa Mirandaa. Ja nyt puolestaan Miranda kentän pintaa. Seabrook heittää pallon peliin. Engström, Seabrook. Eiku Engström ja siinähän on pallo maalissa. 2-1. Pelaaja loukkaantuneena kentän pinnassa. Ja nyt Seabrook itsekin katselee siellä, että ei tajunnut yhtään, että siellä on pelaaja loukkaantuneena. Tässä Seabrookin aidosti hämmästynyt ilme mielestäni. Mutta maali mikä maali. Ottelu kaventuu 2-1. Engström oli siellä maalin edessä. Pääseekö sitten ohjaamaan? Seabrookin lähettämän kudin taitaa mennä suoraan. Lukenet kaventuvat 2-1 ja VPS:n mahdollisuudet ovat, mutta edelleen siellä Miranda on kentän pinnassa. Ja nyt on Peth siellä topparina Jonken kanssa. Kula tulee vasemmaksi laitapakiksi, Sara menee oikealle. Tässä on VPS tulossa, Ameobi ja Seabrook. Winchester purku jää Saran päälle. Saran pää yrittää passata Strandvallille. Pallo menee Kylänpään ohi. Kyllä taistelee tästä Strandvall ja ampuu. Sivutolppa. Ottaa toiselta puolelta Hoivalan mukaan. Kova ryhmitys on VPS:lle. Pistää tällä hetkellä boksin sisään. Seabrook vähän vaikeuksissa Hoivalaa. Pelaa rauhallisesti pallon Curren kautta Seabrookille. Seabrook keskittää. Ja siinä on Vepsun paikka. Ville Koskimaa pääsee jatkamaan, mutta ei saa suunnattua ohjausta maalia. Kalutetaan paareilla pois kentältä. Ameobi pudottaa. Peth kaataa miehen. 17 metristä vapaa potku. Ja varoitus nousee saman tien. 86 minuuttia oli pelattu. VPS kavensi 2-1 ja tässä Strandvallin veto menee ohi maalin. Saran päätä on tulossa Mari. Sillanpää heittävällä pallopeliin Hoivalalle. Strandvall takaisin Hoivalalle. Seabrook. Strandvall. Strandvall keskittää Tumashian. Ei pääse katkomaan. Curryn paikka. Curryn puutolppaa nuolen ohi maalin. Lisää. Dafaa. Strandvall. Strandvallin keskitys. Ja ei pääse jaropelaajat väliin. Kyllä Petillä on suuria ongelmia siellä topparin tontilla. Ja vieressäkin pelaa Frank Jonkke, kärkipelaaja. Pelaa laidalle kyllä tavoitellen. Ottelu päättyy. Pietarsaaren Jaro voittaa Pohjanmaan paikallisterpin loppulukemin 2-1. Huikean näytelmän jälkeen yli 4500 päisen katsojajoukon edessä. Lopussa VPS oli tulla jo rinnalle, mutta näin käy, että Jaro kaventaa sarjataulukossa matkaa VPS:ään ainoastaan 2 pisteeseen. VPS jatkaa siis sarjassa 3. ja Jaro 4.